Tervetuloa seuraamaan Nuoret Taiturit-konserttia. Konsertissa kuullaan Madettojen musiikkilukion sinfoniaorkesteri sekä tätä upeaa Oulun Salon näppärit-orkesteria. Lava on täyttänyt Nuoret Taiturit, jopa 6-vuotiaat, ja tämä onkin mainio tapa aloittaa soittoharrastus. Oulun Salon näppärit ovat toimineet jo vuodesta 1997 ja orkesteria johtaa Sinikka Ala-Leppilampi. Olkaa hyvä. Thank you.
Kiitoksia vielä näppäreille tästä konsertin alusta. Me Madeton ja musiikkilukion sinfoniaorkesterilla aloitimme oman osuutemme Atso Almilan juhlasoitolla, ikään kuin alkusoittona tulevalle sinfonialle. Sinfonia Piccola on Heikki Suolahden jopa 15-vuotiaana säveltämä sinfonia, osittain siitä tämä meidän konsertin Nuoret taiturit on saanutkin nimensä. Eli musiikkilukion sinfoniaorkesteri esittää seuraavaksi Heikki Suolahden Sinfonia Piccola. Thank you.
Thank you.
Nuoret taiturit soittivat nuoren taituri Heikki Suolahden Sinfonia Piccola. Konsertti saa arvoisensa päätöksen, kun saamme kuulla kantaesityksen orkesterimme sellistin Lauri Paanasen sävellyksen, jota hän tulee myös itse johtamaan. Eli toivotetaan lämpimästi tervetulleeksi Lauri Paananen.